Tervetuloa tutustumaan Suomen suurimpaan kristittyyn Discord-yhteisöön. Tässä dokumentissa tutustumme kristittyyn rukouskerhoon sekä sen moniin asukkeihin. Mutta miltä näyttää keskivertopäivä Jusun Discord-serverillä? Mikä on niinku Natgorin ongelma? Pitäisikö tehdä pränkki Natgorille? Mikä on teidän lempimuisto tältä serveriltä? Se, kun mä tulin kaikki naiset bännättiin. Se oli kyllä hyvä päivä, kun bännättiin kaikki naiset. Koira, jolla on tanttorakka. Kissa. Se on kissa. Jep, se on sukkarulla. Miten sä et tiennyt, että se on sukkarulla? Oi Jeesus, ei tee sukkarulla. Jep, MP arsi tästä kissasta. Toi on oikee elävä kissa. Ja se näyttää tolta. Se on ihan p*turuma kissa. Kristityssä rukouskerhossa majailee monia eeppisiä hahmoja. Niin monta, että mä niitä kerkeä tässä edes luetella. Kaikki serverille liittyvät aloittavat elämänsä Natgorina. Moi Natgor. Moi. Mitä könsikäs? Jos mun pitäisi kuvailla Natgoria yhdellä lauseella, niin se olisi könsikäs. Tältä serveriltä löytyy myös Suomen parhaat moderaattorit. Mielivaltabännit ovat yleisempiä kuin kunnon bännit, sääntöjä seurataan vähän sinne päin, ja monesti servo on aivan solmussa, kun joku rupeaa muuttamaan jotain. Onneksi bännit kestävät täällä vain muutaman päivän. Moderaattoreille on omat äänikanavansa, jonne pääsee vain halutulla squad-rankillä. Kurkataanpa, mitä ekstra heteroklubissa tapahtuu. Moro, pistättekö mulle furry inflation fetiskuvia? Mä tiedän Wasabi, että sulla on isot kansiot koneella. Mä tiedän, lähetäänkö sulle koko kansi. Mitä tuo? Pitäisikö tehdä pränkki Arsille? Joo. Millaista teillä on ollut täällä kristityllä rukouskerholla? Tää? Nettikiusaamista. Grooming. Mä oon toteuttanut täällä tätä mun unelmaa, eli oon elänyt Discord-moderaattorin elämää, eli groomannut alaikäisiä. Sä liityit tänne Discord-serverille. Milloin sut on kikattu? Ja mä oon muka tullut 2000. Mä liityin tänne 2017. Kuka on teidän lempihahmo tältä serveriltä? Wasabi. Wasabi. Jantteri Jaska. Kuka on sun lempihahmo tältä serveriltä? Anttu boy, se on tietysti. Eeppisin juttu, mitä tällä servulla on tapahtunut. Se kun tota on feitetty vittu tältä. Se oli kyllä hyvä päivä. Natgor, montas kertaa sä oot sanonut N-sanan tällä serverillä? Natgor, sä oot sanonut N-sanan 158 kertaa. Sä oot sanonut N-sanan 485 kertaa. Mä vihaan ne. Sä oot liittynyt tänne 2.18.2017. Sitä ennen mä olin smurfilla. Millaista sulla on ollut täällä kristityllä rukouskerholla? Kyllä, on ollut. On ollut. Mä vaan ollut täällä ja ollut vaan. Sä liityit 6.9.2016 Discordiin. Mieti sitä. Mikä on eeppisin juttu, mitä on tapahtunut täällä servulla? Mennään muu. Aivot käy niillä nopeudella. Näitä on aika monta. Se oli kans hyvä päivä, kun Anttubotti tehtiin ekaa kertaa. Ja sit kun Riku runkkas yleisessä. No sano nyt joku. Ei se kuitenkaan keksi mitään eeppistä. Ne on kaikki unohdettu jo pitkä aika sitten. Se on kyllä totta. Pitäis olla semmonen päiväkirja, tiedätkö? Se oli kans hyvä, kun Jantteri kaatoi megikset vessanpöntöstä alas. Ja Joutsen Queen ennustanut huomenna krapula, koska join yhden kaljotelkin, missä 5.2% alkoholia. No Sagepoika oli ihan hauska. Sagepoika oli kyllä servun paras häkkeri. Vastataan Sage-poika, koska sitä ei vastattu vielä. Sagehan on yksi historian suurimpia häkkereitä. Hän otti alas vantaa.fi, jolloin kukaan ei nähnyt 5 minuuttiin, milloin Tikkurilan uimahalli aukeaa. Kuka on Jonas King sun lempihahmo tältä serveriltä? Mä veikkaan, että tää lempihahmoni Marska ehkä kyllä täällä. Kuka on sun lempihahmo tältä serveriltä? Anttu Boy, kun se kirjoittaa. Sä oot sanonut 92 kertaa. Mitä sä oot tästä mieltä? Se on liian vähän. Pistäpä siihen 74. Noin se vähän lisää sitä. Tiedäks, onks kattonut se Chernobyl? Not great, not terrible. 3.6. Not great, not terrible. Et ennen mäkin ois voinut sanoa. Mutta kiitos, kun tutustuit Suomen suurimpaan kristittyyn Discord-yhteisöön. Kannattaa liittyä serverille, tai saatat missata monta hyvin eeppistä juttua. Tykkää videosta, jos suihkossa käyminen on yliarvostettua, ja tilatkaa kanava, tai teidän tyyny tuntuu illalla epämukavalta.